Häntä men beinil astihaa. Radio Helsinki. Radio Helsingissä alkaa lentomme kohti maailmankaikkeutta. Täällä on Jaakko Eino Kalevi, hyvää päivää. Hyvää päivää. Minkälainen olotila tänään? No just otin torkut tuossa Kaisa kirjastossa, niin ihan hyvä, koska heräsin 4:00. Kuinka noin, tulitko? Tulin Berliinistä. Eli nykyinen kotikaupunkisi. Mm. Miten tämä Helsinki nykyään sitten sinulle on? No, ehkä tuntuu kotoisammalta kyllä, mutta joo, no tätä väliä tulee suhattua aika paljon. Bist du ein Berliner? Ehkä pysty sanoa näin. Hast du ein Koffer in Berlin? Zwei Koffer. Natürlich. Et sen Koffer mit synthetisieren, vai kuissa meni? En. Nyt menee liian vaikeaksi. Mites Berliini, kun en ole siellä käynyt pitkää aikaa, niin mikä on nyt sitten sellainen paikka, missä tämä sentrifikaatio on siirtänyt ihmiset sinne paikkaan, jossa luovuus kukkii, eli asuntojen ja muiden hinnat ovat sopivia nälkätaiteilijoille? Hyvä kysymys. Olisiko se vaikka Wedding? Ja se on idempänäkö? Lännempänä ja pohjoisessa. Eli se on joku tämmöinen vanha lähiö. Paitsi että siitä on myös puhuttu 10 vuotta, että siitä tulee uusi Kreuzberg, mutta pikkuhiljaa. Eli tämä on melkein kuin, asuiko siellä paljon hipstereitä? En tiedä. Siitä. Tänään me mietimme juuri sitä, että Helsingissäkin on tapahtunut tämmöinen, että hipsterit tulivat ja ne aluksi pilasivat Punavuoren, nyt ne ovat pilanneet Kallion ja seuraavaksi ne ovat kuulemma siirtyneet jonnekin tuonne maaseudulle, johon ne tekevät tämmöisiä hipsterikommuuneja, missä ne... Ja sitten niin, että jos haluatte jotain tuhota, niin pyytäkää hipsterit sinne. Niin. Nyt on huijattu sinne. No ei mitään. Hipsterit, rakkaat hipsterit. Täällä studiossa Jaakko Eino Kalevi ja keskustellaan myös tietysti musiikista. Uudelta albumilta löytyy tämä People in the Center of the City. Tässä oli siis selkeästi aasinsilta. Aivan. People in the Center of the City, Jaakko Eino Kalevi ja sitten tämä uusi albumi, jonka minä koko ajan luen tuolta Outside, mutta Out of Touch on albumin nimi. Ja missä sinä nyt olet koskemattomissa? Hyvä kysymys, koska olen unohtanut sen alkuperäisen idea, mikä mulla oli, kun mä valitsin ton nimen. Mutta ei, no se kuulostaa mulle hyvältä ja sitten siinä voi aina keksiä uusia tulkintoja. Mm. Niin se toimii. Jos mä olisin nyt semmoinen jonkun lehden pop-toimittaja, niin mä sanoin, että Jaakko Eino Kalevilta lähti lapasesta. Kuulostaisiko hyvältä otsikolta? Eikä levyn nimestä ne ollut. Lähti lapasesta. Oletko jättänyt tuonne mitään sellaisia suomenkielisiä viestejä ihmisille? Kyllä siellä jotain mutinaa kuuluu aina välillä, mutta Tässä ei ole mitään, ei ole kyllä suomenkielisiä osioita, niin kuin edellisessä levyssä oli. Siellä oli se ainakin tämä yksi mainio, niin kuin tämä, mikä se oli. No se, oliko se Rottinkin tuoli? Niin siinä don't ask me why -biisistä. Mutta ehkä englannin kielen käyttö joskus on, se niin kuin oma tyyli tulee, että sitä käyttää vähän niin kuin suomea. Tai vaikka... Niin, eli sä rehellisesti käytät niin sanottua rallienglantia. No, pakko se on myöntä. Vai ootko kuullut Kimi Räikkösen haikukirjasta, missä en, on hänen totemuksensa. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Joo, no mä en lähde niitä, koska ne ovat taideteoksia siis niin kuin itsessään, niin en viitsi tässä alkaa niitä lainailemaan, koska menisi kuitenkin
päin Prinkkalaa, Against Prinkkalaa tai jotain sinne päin. Juuri näin. Mutta tässä oli mielenkiintoista, tässä biisissä oli tietysti toi saksofoni, se kuulosti niin hyvin synteettiseltä, niin kerrot kuitenkin, että nyt ollaan aivan oikean saksofonin soitossa, koska niitä oli kaksi. Kyllä, jopa kaksinkertaisesti. Mä soitin sen soolon, mutta sitten se ei tuntunut tarpeeksi vahvalta, niin sitten ystäväni Georgia Chalmers mä soitti sen päälle ja sitten nyt se on vakuuttava. Mutta kummatkin on päällekkäin ja sitten mun on siellä taustalla hyvin efektoituna. Siitä ehkä se tulee se synteettinen fiilis. Oletko sinä soittanut kuitenkin, kuinka monta prosenttisesti tämän levyn instrumentit? Muuten kaikki saksofonit myös ja instrumentit, paitsi on vieraileva laulaja Kari. Kari, mysteerinen Kari. Kuka hän on? Onko hän nainen vai Saksassa? Saksassa joo. Paitsi norjalainen naiskari. Naiskari. Ja very nice Kari. Myöskin. Mutta siellä Berliinissä nähtävästi tapaa tarpeeksi ihmisiä. No tässä on niinku, no itse asiassa saksofonisti asuu Lontoossa ja naiskari Berliinissä, niin siinä ei hirveän monta ihmistä ole, mutta tarpeeksi levyn tekoa. No kun suomalainen menee ulkomaille, niin kyllä hänen nyt jokuisessa vuodessa kaksi, se on jo ihan niin kuin ylimitoitettu, kaksi uutta ystävää saa, tai jotain muut vastaavaa, mutta miksi teet musiikkia yksiksesi? Ei tarvii kommunikoida muiden kanssa. Ja sitten jotenkin tuntuu, että pystyy soittamaan kaikkia tarvittavia instrumentteja tarpeeksi hyvin omiin tarkoituksiin. Olit myös aikoinaan puppajia tasoittavissa. Mitä sä siellä soitit? Kitaraa, koskettimia ja no joskus myös rumpuja. Rummun soitossa sinä olet kyllä aika ässä. Se on melkein, melkein kuin legendaarinen Stevie Wonder-kappale I Just Call to Say I Love You, joka on niin kuin minimalismin herkkua. Mukava kuulla. Mutta sä et lähde mätkimään niitä rumpuja liikaa. Tykkää soittaa aika hiljaa. Onko sinulla semmoinen fiilis, että sun pitää säestää itseäsi? The Sound on vaan miellyttävämpi. Siinä on jotain. Siitä tulee ehkä semmoinen lätke enemmän, jos sitten soittaa kovempaa. Niin, mä kuulin tuossa yhden kappaleen, joka mun pitää soittaa tässä. Se ei ole sinun levyltäsi, vaan se oli jostain. Mä kuulin, joku on tehnyt aivan loistavan, siis oikein 80-lukulaisen meiningin. Okei, no se johtuukin siitä, että se taisi olla Jan Hammer, eli Miami Vice-mies. Mutta onko sinulle, käsittääkseni sinulla on jotain tekemistä kuitenkin semmoisen niin kuin vähän retrosoundien kanssa, mistä sä oot joskus imuroinut tätä fiilistä? Niin, kai se tulee vaan omasta musamausta ja mitä kuuntelee ja mitä on kuunnellut. Ja mikä miellyttää. Sano, mitä kuuntelit 20 vuotta sitten? 20 vuotta sitten oli 98. Kuuntelin varmaan Kornia. No niin. Nyt sä et tiedä, miten maaginen toi oli, toi kyseinen Korni. Siis se oli niinku semmoinen avain, että susta tuli heti täällä näin niinku henkilö, joka on hyvin hyväksytty. Mä en kuulu niihin Korni-ihmisiin, koska mä taisin kuunnella jotain muuta. Mutta entäs sitten 10 vuotta sitten? Olitko jo siirtynyt sen ajan musiikista pois? On kyllä hankala.
Mitä silloin tapahtuu? Sulla on kuitenkin niinku tämmöisiä vähän synteettisempiäkin vetoja ollut tässä. Hankala sanoa tälleen täsmällisesti. Sinne päin. Niin. Muistatko, että mikä oli semmoinen niinku referenssilevy silloin, kun teit ensimmäistä levyäsi? Tai semmoista musiikkia, mitä sä halusit? Niin, no itse asiassa ensimmäinen levy oikeastaan tuli 10 vuotta sitten, 2007. Mutta se on tavallaan kokoelma vähän kaikenlaista äänityksestä, niin siinä on monia referenssejä. No sanotaan vaikka Liberi. Hienoa. Ehkä tässä Outsidessakin saamme kuulla jotain Dupin juhlaa. Täällä on Jaakko Eino Kalevi studiossa ja Out of Touch-levyltä tämä Outside, mutta kyllähän tämä on aika tämmöinen legendaarisen hieno Laurie Anderson, tämä alku. Eikö se ole? On. Mutta niin Laurie Andersonia saa lainata, koska hän on valtava, upea. Hieno. Mitä Outsideista voi kertoa muuta? Onko tässä heti alussa se idea, mistä kappale lähti, vai tuliko tämä intro tähän ikään kuin ajan myötä? No joo, se on vähän saanut vaikuttaa tuosta Moments in Love. Se oli mielessä ja myös, no siinä on itse asiassa vähän hauska tarina noiden sanojen synnyssä. Et mä olin menossa studiolle, sitten olin aamulla kahvilla, erässä kahvilassa. Sitten pusikosta tulee semmoinen äijä, joka kysyy, että haluatko saada täydellisen formulan päivääsi. Ja sitten se sanoi, että sitten mä sanoin, no, totta kai. Ja sitten se antoi mulle paperilapulla semmoisen tekstin, joka ei ole täsmälleen sama kuin tässä biisissä, mutta paljon saanut vaikutteita siitä. Ja. Mahtavaa. Eli sä käytit tätä samaa tekniikkaa kuin Giant Roboti Tuomas Toivonen käytti siinä yhdessä Perfect Match-kappaleessa, jossa hän sai japanilaiselta ennustajalta selvityksen, mitä hänen elämässään tulee tapahtumaan. Ja se oli myös täydellistä, koska mä olin menossa, se oli sitä aikaa, kun tarttiin sanoja. Hienoa. Oletko se pratega? Radio Helsinki. Näin on. Jaakko Eino Kalevi on täällä seurassamme studiossa ja keskiviikkona hän esiintyy ja paikka on minulle tuntematon, mutta sijaitsee jotenkin Senaatintorin laidalla olevassa uudessa kulttuurin monitoimitiloissa. Siinä on vähän kaikenlaista. Mikäs paikan nimi nyt oli? Mikäs se nyt olikaan? Sofia. Pakko googlettaa. Googlettamalla voittoon. Niin. Mikä on muuten ihmeellisin paikka, missä olet itse käynyt soittamassa? Yksi oli, no se ei ollut itse asiassa mun keikka, se oli Manduon keikka nyt syksyllä Portugalissa, Porton lähellä olevassa pienessä kaupungissa erään kiinteistövälitysfirman 10-vuotisjuhlat. No niin, tämähän on musiikkia kiinteistövälittäjille ja levyjulkaisukonsertti on siis Jaakko Eino Kalevilla Sofia Future-tiloissa, joka tämä on siis tietysti tässä siinä Aleksanterin kadun puolelta, Aleksanterin kato 28 sisään ja siltä pohjalta. Ja niin, Domino-levymerkki on julkaistu tämän toisen albumisi. Mitä tuo tarkoittaa nyt, kun sinä olet kuitenkin ollut Arvin levyyhtiössä ja siellä sun täällä, niin mitäs Domino? Onko se nimensä mukaisesti dominoivaa meininkiä? Artistin vapaus, mitä se on? Niin, no ei yleensä tulee kommunikoitua niiden
kanssa, vaan managerin välityksellä. Että ei niistä oikein silleen kuule mitään. No, jotain mielipiteitä niillä oli, mitkä olisi hyviä sinkkubiisejä. Ja sitten myös tuosta viime sinkusta oli 2 videoversioa, niin sitten, että kumpi olisi se, mitä käytetään. Se oli kyllä, niin, ei nyt sitten mene kuitenkaan ihan sellaiseen, tämä on vielä tämmöistä näin, niin kuin, että sun artisti minäsi vielä vähän haetaan siellä. Niinkö? Millä tavalla? He eivät ole vielä päättäneet, mitä he haluavat tehdä sinulle. Niin, ehkä ei ole. Tai ehkä luottavat minun visioon. Onko siellä muuten, oletko tarkkaillut muita Dominon levyttäviä artisteja? Onko heillä mielestäsi hyvä meininki? Oliko toi John Mausin uusi levy Dominolla? Mun mielestä joo. Jos se oli niin, niin John Maushan on aivan mahtava mies ja hänhän tekee just about niin kuin siltä, miltä kuulostaa, jos voimme näin sanoa. Kyllä se oli, koska joo. Mä muistan, mä hain levyn sieltä toimistosta. Eli se oli tää Addendum. Mitä? Onko se niin? Niin, studioalbumi. Outo. Tässä oli joo, toi kirkko kannessa. Kyllä se näyttää siltä. Ei. Siinä oli TV-kannessa mun mielestä. Oho. Tämä on kuitenkin vuonna 2018 julkaistu John Mausin Addendum. Ja edellinen oli nimeltään Screen Memories. Niin, niin. Viime vuonna. Okay. Joo. Siitä mä puhun. En mä tiennyt, että tommoinen on tullut. Kato, ne on antanut sulle näitä vanhoja levyjä. Tyypillistä. Mitä käyt sä? Onko hienoa käydä? Oot sä käynyt usein levyyhtiössä? Siellä Dominolla Berliinissä toimisto, mistä voi hakea levyjä välillä. Nimenomaan monet näistä ystävistäni, jotka ovat olleet siis kansainvälisellä levyyhtiöllä, niin ne on ollut aina innoissaan sillä, että joo, että voinko mä ottaa tästä pari levyä? Ota vaan parikymmentä, niin. Lähtee yleensä mukaan. Vai miten kävi? No ei, sitä nyt halua jättää sinne niin kuin liikaa levyä. Minkälaisia ystäviä olet saanut Dominon kautta? Onko siellä artistien välistä veljeyttä ja siskoutta? Ei. Onko ketään muuta Berliinissä asuvia Domino-artisteja? Ei tai muuten olla. Itse asiassa viimeksi, kun just tehtiin haastatteluja, siellä oli yksi Dominon tyyppi mua taluttamassa siellä, niin sitten sanoin, että mä oon erikoisasemassa siinä mielessä, että mä oon ainut Domino-artisti, joka asuu siellä. No yksi Georgia oli, niin kuin Georgia, oli soittamassa mun keikalla Lontoossa, mutta häntä en aiemmin tuntenut. Mutta sittemmin meistä tuli ystäviä. Hienoa. Mites mä oon yrittänyt tuot etsiä, että miksei Pitchfork ole jo kehaissut levyäsi? Mitä tämä tarkoittaa? Odotatko siinä Pitchforkin kehaisua? No, en. Aha. Mutta ei hirveästi tule luettua arvioita, mutta ehkä sitä tulee tehtyä kuitenkin, kun on siihen aika, sen aika. Saako artisti, taiteilija kritisoida kriitikkoa? Totta kai. Mutta ehkä miten sen niin. Tekee. Mutta joskus tulee vaikka mieleen, että jos joku kirjoittaa hieman negatiivisen sävyyn levystä, niin sitten, että mistäköhän se tykkää? Niin. Koska siitä on kuitenkin kyse. Niinhän se on. Että, niin. Niin, että, ja joskus mä oon katsonut, että mitä se sama arvioija on arvioinut aiemmin, ja sitten mitä se on niistä sanoneista. Okei.
Okei. Ei niin väliä. Niin. Hänellä oli huono maku muutenkin. Aivan. Joo, mutta näinhän tämä menee. Sofia Future Farm on siis paikan nimi ja se on siis Aleksanterin kadulla siinä Senaatitorin lähettyvillä. Ja mitäs muuten Manduolle kuuluu? Mandu on, meillä on kaksi uutta jamia. Ehkä se siitä taas lähtee. Mutta nyt tietysti kiireisempi näiden asioiden kanssa, niin en tiedä milloin on sit aikaa äänitellä. Ehkä pikkuhiljaa niin kuin kaikki aiemmatkin on tehty. Mihin kaikkialle lähdet soittelemaan vielä tämän vuoden puolella? Nyt torstaina Amsterdamissa, sitten on Tanskassa ja Ruotsissa ja Pariisissa, Berliinissä, Ateenassa. Ja siinä ne ehkä onkin. Tehdäänkö nyt jo pitkäkantoisia diilejä tuonne ensi vuoden kesällä? No toivottavasti. Oletko ajatellut, että minkälaista festivaalimeininki olisi niin kuin nyt tämän levyn myötä? Minkälaista? Niin, kun ajatellaan sitä, että kun lähtee festivaaleille, niin pitäisi olla mukana jotain visuja sun muita vastaavia semmoisia. En ole kyllä miettinyt. Nyt mä oon soittanut, niin kuin keskiviikkonakin tulee, soitan niin kuin kolmen muun tyypin kanssa, tämä täysbändi. Ja se on ollut kyllä tosi mukavaa. Ja keitä he ovat bändissäsi? On Naiskari. Naiskari. Sitten on Ben, soittaa rumpuja, ja Magnus koskettimia. Eli kuulostaa siltä, että tässä on niin kuin sangen skandinaavinen tyylikkyys kyseessä. Ben on itse asiassa uudesta Seelannista, mutta okay. Ben Anderson kuulostaa kyllä. Joo, mä ajattelikin. Vähän haiskahtaa kyllä. Siis mä haistoin, että se on selkeästi jotain viikinkien jälkeläisiä sieltä. Niin. Miten hän sanoo beer-sanan? Brr. Jos hän sanoo brr, niin mutta silloin hän on. En tiedä, mutta oman nimensä hän sanoo niin Bin. Bin, selvä. Mahtavaa. Tuli selväksi. Kyllä, kyllä. Mites muussa maailmassa, niin mä oon miettinyt sitä, että onko se niin, että ihmiset ympäri maailmaa ymmärtää musiikkia niin kuin samalla lailla. Sun ei tarvitse kääntää, niin kuin, että esimerkiksi viittomakielessähän on eri kielialueilla erilaisia viittomia, mutta no kyllä siis tietysti ympäri maailmaa ymmärtää samalla lailla. Niin ehkä se menee just silleen, että että ne, ketkä ymmärtää sitä, ne saattaa olla mistä tahansa. Ei välttämättä yhdestä paikasta. Että se ei ole paikka sinun näistä välttämättä. Niin, eli tämä maailma on sellaisten tuhansien saarten saaristo, jossa saattaa olla yksi näin tyyppi siellä ja tuolla ja tältä pohjalta. Mikä on oudointa, mitä olet kuullut sinun musiikistasi sanottavan tai kysyttävän? Ei nyt tule kyllä mieleen mitään niin outoa. Kaikki on ollut ihan ymmärrettävää. Ehditkö vielä tarkkailemaan sieltä Berliinistä kotimaisen maamme kotimaan musiikkiskeneä? No. Tottahan toki Radio Helsingin välityksellä. Oho, voi että. Mitäs mieltä olet tuosta Ville Valon ja Agentsin meiningistä? Sitä en ole kyllä tainnut kuulla vielä. Mutta mielenkiinnolla, sehän on tapahtunut joskus. Joskus silloin jo aiemmin niin tapahtui, mutta nyt sitten tapahtuu jälleen. Uudelleen jälleen. Ja sitten kun Jaakko Eino Kalevi ei enää jaksa maailmaa kiertää, niin hänhän on selkeästi, sulla on niin kuin jo iskelmä hallussa. Mulla on semmoinen kutina, että nimi sopisi ainakin. Niin. Paitsi, että se on aika iso, koska muistaakseni oliko se Jorma Kalevi, niin onko Jorma Kalevin sukua Jaakko Eino Kaleville? Ei tietääkseni.
Hyvä. Henkistä sukua. Eiku siis okei. Okay. Siis, niin. Ei mun pitänyt sanoa hyvä, vaan niin. Okei okay oli se sana, mutta excuse my French. Joo. Mutta hienoa, että tulit paikalle ja kuunnellaan China Eddie ja onko tässäkin tullut nyt sitten mahdollisesti Fortune Cookie, täällä on tämä biisi. Eli mikä oli muuten tästä Fortune Cookista, josta sinä intouduit, niin mikä siellä oli se elämän toteamus, se viisaus? Se on itse asiassa suoraan se kertoseen saatu onnenkeksistä. Hmm. Eli... Mites China Eddie? Tykkäätkö kiinalaisesta ruoasta? Se taas kertoo ystävällisyydestä. Mahtavaa. Mutta mä luulen, että sä kohtaat paljon ystävällisiä ihmisiä. No, pakko myöntää. Mm. Mutta se ehkä johtuu siitä, että sulla on semmoinen hyvä karma, jos sitä sanaa voisi käyttää. Eli sä viestität tällaista sympatiaa ja empatiaa ihmisille. Kiitos.